mikä on, kun ei taidot riitä? Mikä on, kun ei onnistu? Onko niin, ettei niitä voi sieltä, mihin koskaan ei kylvetty? Ajattelin Lahteen matkustaa, siellä sitten pistää isot rahat poikimaan. Ideahan toiminut ei alun perinkään, ja toteutus jäi kesken kun jäi muuta miettimään. Jack the Roosterin. Joko sä oot päättänyt tuota vetää sen Deathburgerin syödä sinne? Mä voin Vili sanoa, että älä syö. Mä oon syönyt sen jo. Ai jo. Mulla on nimi seinällä ja paita koton. Mä vedin sen jo tuossa. Silloin kun se tuli, 7 vuotta sitten. Sitten siellä on se After Death Burger, niin tota, sen saa syödä vaan ainoastaan, jos on syönyt aikaisemmin sen Dead Burgerin. No mikä siinä sitten on se pointti, onko se niin iso vai? Se on niin tulinen, että... Se oli kamalin tulinen, mitä mä oon koskaan syönyt. Ok. Perse huuti hoosiannaa seuraavana yö. Totali vörtin, että saa nimen sen. Kyllä. Joo, mä just mietin tota samaa. Why? Se oli vaan olevinaan niin jees. No, se on mistä tykkää. Niin, mä joskus kerron sitten tarkemmin, mitä kaikkea ne kävi. Siis onhan se... Siis se on oikeestaan ihan jees, että ihan hauska. Koska se on vaan tommonen typeryys, niin se on ihan jees. Ei sitä tarvii niinku sillä... Se on, että niinku, sä istut vuorokauden vessassa ja... Jo pidee perseessä, koska ei... Niin just, niin semmonen letku perseessä ja niin. Oot maksanut vielä siitä hampurilaisesta, että sä joudut syömään. Niin. Se on just tätä whatever makes you happy osasta. Ei, nyt käy huonosti. Sieltä tulee tien päässä jo tommonen... Sieltä tulee monta. Bundamake. Sitähän se oli kans vähän... Kävin tuo Seinäjoella, kävin syömässä tuon Plato de la Muerte, kuoleman lautasen. Se oli kans ihan samanlainen episodi. Sitten sai kans paidan ja... Mitä? Eikö ne tuu tuolta? Ne jäi nyt jumittaa sinne tien päähän. No niin näköjään. Minkä ne tien päässä? Ne pistäkää merkkiä. Hyvä. Mä pistin, nyt vilkkuu. Joo, mä näin. Erikoista. Joo. Tää on taas ihan naurettavaa. Hyvä. Tappakaa ne nyt vaan kaikki, että mä pääsen tuonne. Täällä oli kommentti korjaamassa. Viekö enemmän mitään tappaa? Pari. Onks pakko? Mä vaan kattelin, kun toi on, koska mä ammuin niitä kaikkia sieltä tien päässä olevia, niin kattelin vaan kun toi Supporting Fire X1, X2, X3 valo vilkku tossa, että joo, sä teit oikein. No eiks tää S riitä jo? Vai pitääkö tuplaa yrittää? Ei mihinkään. Sä oot nyt hyvässä vauhdissa, niin kun posauta tuplat. Copy. Mulla on täällä Sermanni mun eessä. Niin onkin, totta. Mutta mun... Mä oon remonttikamaa vie. Vili, kierrä se siihen.
Se on mun eessä tässä. Mä en tiedä missä sä oot, niin mä en pysty. Kun mua ampuu lentokoneita, täällä on yksi tankki. Kuoli se servo. Onko se vielä ehjänä vilissä siinä suppin järjessä se? Ei. Hyvä. No nyt sulla kääntyy lightning sinne. Ei kääntyy. Lentokoneet ei... Nää on kato... Nää on tota kostopommitusta nyt pelkästään. Ei no. Mun täytyis päästä pois tästä johonkin. Ne on kaikki lentokoneet mun kimpussa. Ei ihan, koska se ampui mua. Jos se... Mä maksan sun ässästä. Niin, sitä just sekoitti katos. Mä tuun tänne maalikauksi. Kuhan ei pommia tiputa tähän suoraan. Se hakee. Tuota tulee nyt taas uus. Täällä oikealla menee. Se olisi yhtä vajaa tuplas. Onko näin jo? Oho, on se on. Nyt sä oot kyllä niin hirmu vireessä, että kyllä sä sen saat. No mä en sit tapa sitä, että sä... Se on siellä persi sun edessäs. Ammu vaan se, koska en mä kerkiä sinne. No miksei toi vitun omena krekkari saatana kuole? No niin, siinä. Rode. Hyvä. Siellä on vielä... Pitääkö kokeilla triplassaa? Pitää. Niin tuo tulee yksi. Kyllä. Cannon breachi. Hyvä. No voi helvetti se kuoli. Se oli hyvä. Toi oli mun ei, ei, nyt saa... Mä olen riittää toi triplassaa. Mä tarvi triplassaa. Ei niitä taida paljon enempiä olla. Ei niitä loppuu, kato vastustajat. Ne loppuu keske. Niin. Joku rupee syyttää mua, kato kohta tota... Nuuskiaksi, eikö siis tota... Ei, hei! Mä näen tänne. Jo, mä näen. Kaks tulee. Kaksko pari. Niitä tulee? Juu. Kaks tulee ainakin. Kyllä mä näen. Sermani ja sitten tommonen... Ei, toi meni nyt pommittaa meidän saali. Siinä on toinen. Eiku ei oo. On siellä kaksi niitä tuli vierekkäin. Sa- on toinen, se toinen henkissä. On siellä toinen on ehjä se jälkeen. Kaks kino. Joo. No mä en nyt ammu sitten. Saaks sä ne? Mä sain toisen. Toinen on varmaan toi pommimies. Ei on se tuolla vie. Tää ei on. Palaa. On se kuollut, ei sit enää miksikään. 11. Toi varmaan osusi... Osu se Messerschmitti sitten siihen. Messerschmitti. No... Niin. Scoreboardin mukaan siellä olisi 4 vielä tyrkyllä, jos ne kaikki syntyy tohon ja sä tapat ne kaikki. No siinä. Tuskin syntyy, ei ne... Ne katsot, ne vei... Ne todennäköisesti väittää kohta mua tota... Lentokone! Se onnistu pommittaan ihan väliin. Joo. Toi varmaan se on ihmistä. Meidän no, Junkkerikö siis selvis? Junkkeri selvis, joo. Takaa ollut lentokone. Tää on
tuo taivahan kaukana. Niin on. Niin näköjään onkin. Aa, oh, viety. Onks tää nauhalla? Joo. Hyvä. Nyt siellä, hetkinen siellä meren edessä. Mikä siihen oikein liikkuu? Oh. Siinähän on joku tossa notkossa saat. Tohon mä jäin alle. Hyvä. Ei siinä paljon vaihtoehtoja. Kolme vie. Niitä olisi neljä vihollista tarjolla. Tää nyt on tietenkin vähän tehtailua. Kui? Eli tilanne ei oo ihan aito. No ei se nyt enää oo. Mut oli se siihen 11. 10. No ei. 10 tuplassa ja se oli ihan aito. Joo, mut nyt nää loput on tehtailu. Niin on läpätä. No valiakö sillä? Niin. Jaha. Jaha. Siinä olisi yksi taas varmaan. Ei olekaan. No ei tässä ole kuin noin heinäpaalit. Ei oo. No nyt loppuu matsikin kesken. Mm. Tämä on hyvä matsi. Mutta ei mitään. Hyvä, hyvä saalto sulla silti on. Mm. Kuva. 12. Se on hyvin. Oh. Yhdellä vaunulla siis. Niin. Kuolematta se on silloin hyvin. Mä sain Heavy Metal Hero ja Survivor. Molemmat on 7,5 tonnin palkintoja. Joo, ne on mukavia. On 86 700. Kyllä se on hyvää rahaa, good money. Oo. Ilman siis ei oo mitään boostereita eikä mitään. Niin, nimenomaan se on. Just se pointti siinä. Se on. Sä oot kyllä vetänyt tosi kovia rahallisia tuloksia. Oo. Oo, jos kato muutenkin on the row, et sujuu hyvin, niin... Mm. Nyt mä laitan kyllä ne, merkkaan ne asset. Eli kolme pitää merkata, eli tosta tulee sitten niinku nelonen. No, 24 asset.